Jees. No, kyllähän se voisi aloittaa. Kansanvalioiden. Sitten on sisään. Niin kyllä mietin, että se olisi se veneen tänne saanut, että se olisi kanssa tullut nyt vaan sen pienen koulun. Sitten ottaa tai hiplomaan mukaan. Mutta tota noin, jotka uusia täällä, niin terve vaan. Tervetuloa kaikille. Koistisen Miika viime keväänä teologian maisteriksi valmistui ja nyt tota noin, täällä pian tämmöistä luentosarjaa käydään läpi vähän Jeesuksesta ja evankeliumeista ja erityisesti sitä, että onko evankeliumit luotettavia historiallisesti, että onko niihin tallentunut se, mitä Jeesus sanoi ja Jeesus teki. Ja tämän tunnin aiheena, luennon aiheena on eritoten katsotaan Jeesusta ja Jeesusta opettajana. Että mitä se tarkoittaa, että Jeesus oli opettaja, että hän oli opetuslapsia. Oliko Jeesuksella yhtään, olettiko Jeesus, että hänen oppinsa menisi niin uskollisesti perille ja niitä lähdettäisiin uskollisesti levittämään? Vai oliko se asia, että ne oli ihan sama, mitä te teette, että laittakaa eteenpäin, miten haluatte? Pienenä summauksena voisi aloittaa mitä, tai kahtomaan tätä kokonaisuutta ja mitä viime kerralla tapahtui. Eli tässä näkyy aiheena tosiaan tämä evankeliumien luotettavuus. Viime luennolla käytiin läpi Jeesuksen historiallisuutta. Todettiin, että jes, Jeesus on olemassa. Hyvä, siitä on hyvä lähteä, koska muuten tämän tutkiminen olisi ihan tyhmää. Ei se nyt järkeä, mutta me huomattiin, että kyllä se olemassa on Raamatun ulkopuolisia lähteitä Jeesuksesta. Ja sitten tutkittiin vähän tätä manuskriptien, eli niiden Uuden testamentin käsikirjoitusten ja kopioiden luotettavuutta. Ja todettiin, että kyllä, että meillä on luotettava käännös olemassa. Että niitä on lähes 6000 niitä kopioita säilynyt sillä alkukielellä, kreikalla, käsinkirjoitettua kopioita. Ja sitten normiantikin kirjoittajaltahan oli vain suunnilleen 20 niitä kopioita säilynyt. Ja ne ajoittuu ihan varhaisimmat on heti Johanneksesta yksi pieni palanen, niin 125. Johannes kirjoitettiin 90. 30 vuoden päähän, että on se väli siinä, niin kuin ensimmäinen kopio on säilynyt, ensimmäinen säilynyt kopio. Ja antikin muilta kirjoittajilta oikeastaan se väli alkuperäisen ja sitten ensimmäisen säilyneen kopion kirjoitusajan kohdan välillä on noin 500 vuotta. Nyt katsotaan tätä tosiaan Jeesuksen aikomusta. Ja ensi kerralla siirrytään tuohon tradition välitykseen. Mutta Jeesuksen aikomusta, Jeesus opettajana, voidaan taas nähdä hauskojen kuvien kautta, mitä viimeisikin oli, niin puhekuplat taas messiin, niin sen kautta vähän avustaa. Ja aikomusta, joten te laitetaan liikkeelle. Vähän katsella ja miettiä, että mitähän näillä, mikähän tarkoitus näillä kommenteilla on. Mä siirrytän tätä mitkin, niin kuuluu paremmin kaikki. Alright. No, historiallisen Jeesuksen ongelma on tosiaan se, että onko meillä niissä evankeliumissa luotettavasti se Jeesus siellä. Että onko se perimätieto Jeesuksesta, eli Jeesus-traditio, laitettu uskollisesti eteenpäin. Ja nykyään vielä on oikeastaan semmoisen vanhan tutkimuslinjan tämmöinen perintö on vielä elossa, vaikka se on jo sinänsä kumottu, jonka mukaan vastaus on vähän aika raakakin. Ja mä törmäsin, tai oikeastaan mulle linkattiin yksi tosi hyvä artikkeli, yksi hyvä anonyymi, se kaveri lähetti sen, ja mä luin sen ja katsoin, että joo, tässä näitä samoja oletuksia tosiaan näkyy hyvinkin paljon. Ja ne on vähän just semmoisia, että melkein taas repäsin ja vaihtuin tuhkat päälle ja ajattelin päin kaljuksi. Mutta ei ilman mitään pahaa verta kaikki rakkaudessa, niin mä ajattelin, että mä luen tämän artikkelin. Tässä tulee esille tosiaan tämä ongelma hyvin. Ja nämä oletukset, mitä monesti kuulee näkyy Jeesus-tutkimuksessa. Niin mä ajattelin, että jos mä luen sen ihan sitten anonyymisti teille. Eli historiallisen Jeesuksen ongelma pähkinänkuoressa. Rippikoululaiselle kerrotaan tarina. Hän kertoo sen seuraavalle ja tämä seuraavalle. Kaikki tietävät, mitä tapahtuu, kun tarina on kulkenut suusta suuhun muutaman kerran. Se on muuttunut. Nykyisen Raamatun tutkimuksen mukaan näin tapahtui myös Jeesuksesta kertovalle suulliselle perimätiedolle.
Se muuntui vuosikymmenten kuluessa. Kun Jeesus aloitti julkisen toimintaansa, häntä pidettiin lopun aikoja julistavana arvovaltaisena profeettana. Sellaisena Jeesuksen seuraajat oppivat tuntemaan mestarinsa. Sitten Jeesus surmattiin ja Jumala herätti hänet kuolleista. Tämä toi Jeesuksen persoonan uuteen valoon. Hän olikin Jumalan poika, joka kuoli syntiemme tähden ja jonka työn varaan syntyi uutta pelastusjärjestystä opettava alkukirja. Tämä muutti radikaalisti sitä, miten Jeesuksen maanpäällinen elämä muistettiin. Hänen toimintansa tähtäsikin alkukirjan syntyyn. Niinpä Jeesus-traditioon lisättiin alkukirjan uskoa vahvistavaa aineistoa. Toisin sanoen, syntyi uusia Jeesuksen sanoja ja kertomuksia hänen teoistaan. Evankelistit vetivät kaiken päälle vielä viimeisen silauksen. He kokoisivat tietonsa suullisista ja osin kirjallisista lähteistä, mutta eivät kopioineet kaikkea sellaisena teoksiinsa. Osan aineistostaan he muotoilivat uudelleen oman ymmärryksensä mukaisesti, ja osan he sepittivät itse. Tästä seuraa niin sanottu historiallisen Jeesuksen ongelma. Mikä evankeliumien aineisto palautui Jeesukseen? Mitä voimme tietää hänestä varmasti? Mitä hän julisti ja mihin hän pyrki toiminnallaan? Nykyisen tutkimuksen pääoma katsoo, että tiedämme historiallisesta Jeesuksesta melko paljon. Kolme ensimmäistä evankeliumia antavat pääpiirteissään luotettavan kuvan hänestä, vaikka monet yksityiskohdat ovatkin myöhempää perua. Lisäksi evankeliumit paljastavat monenlaisia asioita Jeesus-traditiota tallentaneiden seurakuntien elämästä. No, se on lopussa tosiaan todettiin kivasti kuitenkin, että paljon voidaan tietää, se on ihan totta. Pääoma sanoo kyllä näin. Mutta sitten näitä muita väitteitä täällä tosiaan täältä näkyy se, että niin sanottu uskon Kristus ja historian Jeesus on erotettu. Eli pääsiäisen jälkeen, kun ne opetuslapset kopii ne ylösnousemuskokemukset, niin sen jälkeen vasta Jeesusta alettiin katsoa, että okei, hän olikin Messias. Ja sitten se usko muutti kaikki ne historiallisen Jeesuksen niin muistot, mitä sitten muistettiin. Miika, sä haluat kysyä, luitko sä kirkko- ja kotilehdestä tämän äsken? Kyllä. Kenen tekstiä se oli? Mä en ole muuten varma. Onko se Kari Kuulan? Se taitaa olla Kari Kuulan. Tälleen anonyymisti se. Oli se vitsi siinä. Kyllä. Joo. Hyvä lehti. Ja mihinkäs mä jäin? Elikkä se muutettiin, tai muistot Jeesuksesta muuttuu. Ja sitten tosiaan siinä niitä sai keksiä lisää. Ja se, ne muokkautui ja niitä saatiin keksiä lisää. Se mikä tarve seurakunnalla oli. Ja sitten tosiaan vielä evankelistat niitä muokkaili. Niin nämä oletukset ja nämä tämmöiset johtopäätökset ja väitteet tässä, niin on nyt ne haasteet, mitä aloitetaan vähän kahtomaan tälle ja seuraavalla luennolla. Ja nyt lähdetään ihan pikkuinen katsaus tutkimushistoriaan, eli Jeesus-tutkimuksen historiaan. Se avaa tätä, että mistä nämä oikeastaan juontaa juurensa. Ihan aluksi, kun evankeliumia on tutkittu, niin oikeastaan kirkko isillä yksi niistä yritti yhdistää ne neljä evankeliumia, laittaa ne yhdeksi semmoiseksi jatkuvaksi tarinaksi. Niin se oli oikeastaan aika suosittua ennen valistuksen aikaa. Eli ne evankeliumit haluttiin liittää, niistä haluttiin kirjoittaa semmoinen täydellinen tarina, niin kuin biografi Jeesuksesta. Täydellinen evankeliumi. Tämä tapahtui tässä, tämä tässä, tämä tässä, tämä tässä. No sitten valistus. Sillä oli totta kai ihan mahdottoman iso vaikutus länsimaiseen ajatteluun. Tuli valistus, ihminen otti järjen käteensä, tajusi, että hei jes, ihminen on maailman Herra ja Jumala. Ja siksi se nykyään maailmassa on kaikilla niin hyvä olla. Se tosiaan keksittiin silloin. Mutta eli se järki tuli siellä ja alettiin katsoa vähän ihmekertomuksia, että hetkinen, että eihän näitä ihmeitä voi olla. Eihän Jumala vaikuta maailmassa. Se valistuksen ajan perintöhän on se deismi. Eli Jumala on luonut maailman, mutta sitten se on häipynyt verhon taakse, eikä mitenkään vaikuta täällä. Niin se on tosi vahvana täällä taustalla. Niin että eihän niitä ihmeitä voi olla, että evankeliumita tulkittiin esim. Että Jeesus käveli vetten päällä, no oikeasti se käveli sinne rannalla ja ne vaan kahteli, että oho, se on veden täällä. Tai että ruokki 5000 miestä. Että sillä rikkaat niiden 5000 keskellä jako omistaa Jeesuksen esimerkin mukaan. Ja sitten siitä niin katsottiin, wow, ihme, kaikki tuli lopuksi. Mutta tämä oli vähän se, mutta sitten tuli oikeastaan 1800-luvulla ihan semmoinen radikaali, että ne ihmekertomukset ja kaikki tämmöiset ajateltiin, että myyttejä nämä, niistä on vaan haluttu parantaa minusta Jeesus-kuvaa. Että katsottiin, että ne on semmoista niin kuin Jeesuksesta on tehty
kristityt on muokannut Jeesuksesta tämmöisen Kristuksen, Messiaan. Ei Jeesus voinut sitä itse olla. Sillä taustalla vaikuttaa tämä valjastus, että niinku, eihän niinku moderni tieteen ajan ihminen voi uskoa tämmöisiin evankeliumin kertomuksiin, mitä ne kertoo Jeesuksesta. Joten se oikeastaan loi sen tulkinnan, että Jeesus ei voinut olla Messias, koska eihän se voinut olla. Siinä on niinku oikeastaan se pointti. Ja sitten sitä katsottiin, että okei, että Johanneksen evankeliumi, siellä on tämmöistä korkeata niinku kristologiaa, eli siis tämmöisiä niinku, tosi suoraan sanotaan Jeesuksesta, että se on niinku Messias, jopa Jumala. Ja ajateltiin, että se ei tosiaan, se on niin sitä uskon värittämää, sitä pääsiäisen jälkeen se uskon värittämää, että ei siinä ole historiallista Jeesusta ollenkaan. No sitten huomattiin, että hei, Paavalilla on myös. Paavali kirjoitti noin 40 vuotta aiemmin Johannesta. Niin hyvä näkö, että täällähän on myös tätä ihan samaa. Ja sitten huomattiin, että no joo, Matteus, Markus, Luukas myös. Kaikissa se tosiaan Jeesus kuvataan. Jeesus sanoo itseensä Messiaaksi tavalla tai toisella. Ja Paavalin kirjasto huomataan, että sitä palvottiin myös Jumalana. Niin tultiin siihen johtopäätökseen, että koko Uusi testamentti on sen Kristususkon värittämää. Ja se oikea Jeesus pitää kaivaa sieltä ulos. Eli kaikki tämmöinen, missä mainitaan vaikka evankeliumissa, jos Jeesus puhuu omasta messianisuudestaan, niin ei, se on jälkikirjan keksimään. Ei Jeesus tämmöistä voinut sanoa itsestään. Jeesus oli pikemminkin kuin eettinen opettaja, tämmöinen ihmissielun tarkoiden opettaja, taivaan isän huolenpitoa julistava, tai esim. Vaikka sitten niin kuin pelkästään tämmöinen lopun ajan julistaja. Mutta ei mitään muuta. Eihän hän voinut sanoa itsestään, että hän oli Messias. Ja tämä syntyi tosiaan siellä valistuksen jälkeen. Ja tämä on tosi vahvasti jäänyt perinnöksi nyt sieltä. Se on semmoinen valmis oletus. Ei se ole mikään semmoinen niin kuin tutkimuspäätös, johtopäätös, että Jeesus ei voinut sanoa, että hän olisi Messias. Vaan se on valmis oletus, josta lähdetään tekemään tutkimusta. Ja tämä on tosi tärkeää niin kuin tunnistaa, kun lukee niin kuin tietynlaisia Jeesus-tutkimuksia sitten. No se jäi uskon Kristus versus historian Jeesus. Niin Jeesus piti pelastaa kristinuskolta, sanotaan näin. Se piti kaivaa sieltä pois. Oikea elänyt Jeesus ei voinut olla se, minkälaiseksi evankeliumit sen näyttää. Sitten tullaan semmoiseen vaikuttavaan, joka on vaikuttanut tähän aikaan asti tosi paljon, kuin muotokritiikki. Tämmöinen tutkimussuuntaus. Se syntyi siinä sitten 1900-luvun alussa, ja tällä on ollut tosi paljon vaikutusta nyt tähän evankeliumin ja Jeesus-tutkimukseen. Tässä on myös hyvä ollut esimerkiksi se, että tämä syntyi sen kautta, että haluttiin tutkia sitä suullisen perimätiedon vaihetta, joka sijoittuu siis Jeesuksen ja evankeliumien väliin. Se aika, kun hän kierteli siinä suullisesti se tieto Jeesuksesta, ja sitten se kirjoitti evankeliumia. Niin tämä halusi tutkia sitä aikaa. No mitenkä siihen aikaan päästiin? Siihen päästiin siinä, että huomattiin, että evankeliumit koostuu perikooppi, eli yksittäisestä kertomuksesta. Perikooppi on siis ihan mikä tahansa yksittäinen kertomus Jeesuksesta. Jos te luette Raamattua, siellä on otsikoita, ei ne silloin ollut, mutta nykyään niin kuin otsikoita ne välit, pienet kertomukset, vaikka että Jeesus parantaa spitaaliseen. Siinä on pieni kertomus Jeesuksesta, se on perikooppi. Huomattiin, että evankelistat on vasta liittänyt nämä perikoopit yhteen. Ne ei ole oikeasti kulkeutunut tämmöisenä, vaan ne on laitettu palikka palikalta tälle ja luotu tämmöinen runko Jeesuksen elämään. Ja siitä pääteltiin, että okei, ne on semmoisia irrallisia osia, ja ne on kulkeutunut irrallisina siellä, ilman mitään kontrollia. Ne on vaan irrallisina siellä alkupilkon pareissa. Laitettu vaan menemään, ja sitten kerrottiin tuolla. Irrallisina siis. Ja minkälaista se suullinen perimätieto oli sieltä? Toinen kerta toiselle, toinen kuuli, sitten kerta eteenpäin. Niin minkälaista nämä muotokriitikot ajattelivat, että se on? No ne rinnasti sen kansantarvoihin, mitä Jeesus tarvitsee. Eli perimätieto Jeesuksesta. Ne rinnasti sen kansantarvoihin, koska siihen aikaan, 1900-luvun alussa taisi olla folkloristit aika hottia. Niin ne otti siitä niin kuin, sen tutkimus, ne otti siitä sen valmiin mallin, joka oli aika iso virhe kyllä. Ja sitten ne päätteli tälle, että okei, että opetuslapset ehkä pääsee sen jälkeen laittoi sen tradition liikkeelle, mutta sitten se kierteli niissä niiden kristittyjen parissa tai niissä seurakunnissa ihan niin kuin kansantarut kiertelisi. Eli anonyymisti, eli nimettömästi, siellä ei ollut, sitä ei liitetty kenenkään silminnäkijän nimi, että hei, tämä sanoi, Pietari sanoi näin, vaan se sieltä nimettömästi liikkui, sitä saatiin keksiä ja tosiaan niin kuin aina yhteisön tarpeesta
sitä piti keksiä. Vapaasti ilman kontrollia nimettömästi se liikkui siellä. Sitten huomattiin vielä semmonen, että nämä perikoopit, nämä kertomukset, ne voi jaotella erilaisiin genreihin, eri muotoihin. Se on vaan siis eri tyyppi. Ja siitä tulee tämä nimi muotokritiikki. Se tarkoittaa sitä, että katsottiin niitä perikooppeja ja yksittäisiä kertomuksia ja huomattiin, että hei, tässä on tämmöinen sankaritarina, okei, Jeesus manaa paha hengen. Hei, tässä on tämmöinen vertauskertomus, tuossa on viisauden sanoja, mitä se sanoo. Ja tuossa se parantaa jonkun. Tässä on Jeesuksen, sitten okei, keksitään tämmöinen, tai onko Jeesuksen syntymäkertomus, joka on ihan legeen, niin kuin se laiteltiin niin kuin legendaksi. Niin ne on vaan eri muotoja. Eli ne on siis erilaisia. Se on ihan totta, ne on erilaisia. Ja se on tärkeä pointti huomata, että ne on erilaisia, ettei sitten, jos meillä on vaikka joku Jeesus puhuu viisauden sanan, ja sitten meillä on joku Jeesuksen vertaus, niin huomataan, että okei, tässä on vertaus, tulkitaan sitä eri tavalla, kun tulkitaan tätä viisauden sanaa. Että siinä mielessä muotokritiikki on ihan oikeassa, tämmöisenä tulkinnallisena välineenä. Mutta niistä muodoista sitten huomattiin, tai pääteltiin, että hei, niillä on täytynyt olla joku syntytilanne. Sitzin Liebe, saksaksi. Ainut, mitä Saksaa osaa. Ei saisi ikinä teologi paljastaa, että jos on Saksaa. Ainakaan Suomessa. Niin huomattiin semmoinen tilanne, jossa se on syntynyt. Että jokainen muoto vastaisi tiettyä tilannetta. Okei, että vaikka joku saarnatilanne, tähän on täytynyt keksiä nyt tämmöinen tietty kertomus Jeesuksesta. Okei, tässä meillä on konfliktia vähän fariseusten kanssa. Okei, tähän on pitänyt keksiä joku kertomus Jeesuksesta, jossa Jeesus ratkaisee sen konfliktin. Että se yhteisön tarve määräsi oikeastaan sen kertomuksen synnyn ja muokkauksen. Näin pääteltiin. Että jos silloin olisi vaikka, silloin kun niitä evankeliumia kirjoitettiin tämä ennen, niin siellä olisi ollut siellä kun ollaan joku kiista jotenkin fariseusten kanssa. Niin sitten siitä olisi ollut semmoisena elämäntilanteena, sitsimmin liipeninä, niin semmoisen kertomuksen luonille, jossa puhutaan, että ja sitten fariseukset tulivat Jeesuksen luo ja sanoivat, kysyivät häneltä tälleen. Ja sitten Jeesus vastasi heille ja laittoi jauhot suuhun. Siinä on niin kuin, että tälleen ne olisi syntynyt. Ja enemmänkin se kertoo just, että niistä perikoopeista enemmänkin huokuu jotenkin se niiden kirjoitusajankohta kuin että se Jeesuksen aika. Sitten vielä muotokritiikki ajatteli, että tämä perimätieto ja traditio on semmoista kerroksellista. Että siinä olisi tämmöisiä sääntöjä, joiden kautta se muokkaus tai oikeastaan etenisi. Että se aina lähtisi, että mitä niukempi joku kertomus, sitä varmempi tai sitä autenttisempi se olisi. Sitä niin kuin enemmän sillä olisi mahdollista olla aito Jeesuksen sana tai kertomus. Mutta sitten sillä, että traditiolla olisi niinku tämmöinen taipumus laajata koko ajan. Että siihen tulee lisää ja lisää, kun se kerrotaan eteenpäin. Siihen keksitään kaikkea tämmöistä vähän kerrontaa ympärille. Tämä on vaikka joku yksi Jeesuksen sana, joka muistettiin, niin sitten yhtäkkiä, kun sitä kerrotaan eteenpäin, niin joku keksii siihen, että okei, on tämä tilanne, jossa se syntyy sitten siihenkin lisää. Niin tämän takia tämmöiset säännöt, kun ajateltiin, että ne menee näin, niin sitten se taas johti siihen, että semmoista pitää osata karsia pois, kun etitään sitä oikeaa Jeesusta sieltä. Lisäksi sitten vielä tämä, että tosiaan siinä koko ajan vaikutti niin paljon se uskon Kristus versus historian Jeesus. Että koska se Jeesus on siellä niin piilossa siinä niiden evankeliumitekstien takana, niin se pitää kaivaa sieltä ja siihen keksittiin semmoisia erilaisia kriteerejä, mitenkä päästäisiin käsiksi aitoon Jeesukseen. Ja yksi tosi tärkeä heille oli tämmöinen dissimilariteettikriteeri. Se tarkoittaa erilaisuutta. Että jos Jeesus, se kertomus Jeesuksesta, jos siinä on vähänkään jotain kristillistä, ja silloin 1900-luvun alussa oikeastaan vähän tuohon myöhemmäksikin, niin jopa juutalaisuutta muistuttavaa aineesta, niin ne karsittiin pois, että ei Jeesus ollut semmoinen. Nykyään tosiaan onneksi tunnustetaan se, että Jeesus oli juutalainen, ja se juutalainen konteksti on aina, missä Jeesus voidaan ymmärtää sitä. Mutta vieläkin elää paljon se, että kaikki tämmöiset NS-kristilliset, varsinkin Jeesuksen sovituskuolemasta ja yleensä messiaanisuudesta, niin semmoista, jos on Jeesuksen sanoissa ja jossakin kertomuksessa, niin pitää karsia sieltä pois. Et se ei ole sitä aitoa Jeesusta. No, muotokritiikki on tälleen nopeasti
tästä on puhuttu tosi paljon, niin oikeastaan se on kumottu semmoisena, että se ei toimi semmoisena välineenä niin kuin tutkia historiaa. Se on enemmänkin just semmoinen tulkintaväline, että osataan katsoa, että minkä osataan lajitella eri kertomuksia eri muotoihin ja sitten sen perusteella osataan tulkita niitä eri lailla niin kuin oikein. Mutta historiallisen välineenä se ei sinänsä toimi. Että nämä irralliset kertomukset, se ei ole mitään järkeä, että ne olisi liikkunut tosiaan yksitellen. Sillä aina pitää olla joku laajempi konteksti, joku asiayhteys, jossa kerrotaan joku tarina. Että sä voi mennä jollekin tyypille vaan sanomaan yhden tarinan Jeesusta, että hei, se on niinku, kuka on Jeesus? Vaan sille laajemminhan sitä pitää kertoa. Siinähän ne toimii. Ja sitten tämä elämän tilanne oikeastaan se, että jostakin muodosta voisi nähdä, että yksi muoto sopisi vaan yhteen. Yhdenlaiset muodot sopisi vaan yhdenlaiseen tilanteeseen, niin se ei pidä paikkaansa. Voi olla monta tilannetta, missä sama tarina käy. Esimerkiksi vaikka, jos te kerrotte jonkun vitsin, niin eihän vitsi ole sopiva yhteen tilanteeseen. Sehän voi kertoa melkein hautajaisissakin, ihan missä tahansa tilanteessa. Että ei ne ole silleen sidoksissa yhteen semmoisen käyttötilanteeseen. Ja ne, että se traditio mukaan koko aikaa laajenisi, niin se ei pidä paikkaansa. Se on ihan osoitettu kovalla tutkimuksella, että se oli vaan semmoinen, se oli väärä oletus näitä muotokritikoita siinä alussa. Että se ei pidä ollenkaan paikkansa. Se ei olisi, että se olisi semmoista kerroksellista, jonka voisi, että sieltä voisi kaivaa sitten se ulos. Näitä tullaan tässä lisää käymään varsinkin ensi kerralla. Ja sitten se rinnastus kansantarvoihin, niin se oli tosi iso virhe. Ja nykyään kun on tutkittu suullisia kulttuureja enemmän, niin ollaan huomattu, että ei todellakaan saa rinnastaa tälleen. Ja kansantarvoissa on monesti kyse siitä, että se menee moneen sukupolven niin kuin läpi, satoja vuosia jopa. Mutta eihän Jeesus-traditiossa ole kyse, kun 35 vuotta se on, kun Jeesus kuoli ensimmäinen evankeliumi kirjoitettiin. 30-40 vuotta. Yksi sukupolvi. Siinä on silminen ketkä elossa. Ei se pääse silleen muokkautumaan. Plus, että ensi vuonna mä tosiaan päästään niihin ja varsinaiseen tradition levitykseen sitten enemmän käsiksi. Mutta se perintö, mikä on muotokritiikistä jäänyt, ja sitten sieltä myös valistuksen ajalta, niin on tosiaan tämä uskon Kristus vastaan historian Jeesus. Just sitä, että Jeesus ei voinut sanoa olemassa Messias tai ennustaa omaa kuolemansa, saati ylösnousemusta. Ja sitten tosiaan tämä tradition nimettömyys ja kontrolloimattomuus, se on jäänyt, että se sai mennä siellä vapaasti. Tämä tuli suoraan sieltä, että kun rinnastettiin kansantaloihin. Ja sitten oikeastaan se, että mikä nyt heijastaa oikeata Jeesusta ja mikä sitä evankeliumia. Nämä kaikki oikeastaan, mitä siinä artikkelissa tuli esille, ne haasteet, ne on kaikki tätä perua ja tätä perintöä. Sieltä ne tullaan. Ja tällä luennolla pureudutaan vähän tähän, sanoiko Jeesus olemassa Messias, ja sitten siihen, että miten se Jeesus opetti. Loiko Jeesus perustan sille, että se traditio olisi voinut olla vakaa? Olettiko hän, että hänen sanomansa levitettäisiin uskollisesti? Lähdetään tosiaan hyvänä otsikkona on se, että Jeesus opettaja, mistä traditio saa alkunsa. Ihan nopeasti vaan, että se on selvää, kaikki tutkijat myöntävät, että Jeesus oli opettaja, oman aikansa opettaja. Kukaan ei kiele sitä, että Jeesusta ei ole sanottu opettajaksi. Hän oli opettaja. Josefus, raamatun ulkopuolinen lähde myös viittaa tähän. Ja myöhemmin rabbiininen perimätieto myös viittaa siihen, kun hän sanoo syyttää Jeesusta, että hän johti kansaa harhaan. No miten muuten johdetaan kansaa harhaan kuin opettamalla niitä väärin? Se on ihan selvä, että Jeesus oli opettaja. Ja tästä meidän runko, kaikki oli alustasta. Ekana katsotaan, että mitä se koulu ja oppiminen oli antiikin aikaa. Niin kreikkalaisessa, roomalaisessa kulttuurissa kuin juutalaisuudessa. Sitten katsotaan vähän muistin asemaa. Oppiminen ja muisti oli linkitty yhteen. Ja sitten sitä taustaa vasten tutkitaan, että miten se Jeesuksen opetuslapset sopii siihen. Sitten vähän Jeesuksen opetusten muistettavuutta ja lopuksi sitten tätä, että saattoiko Jeesuksella olla sellainen messianinen itseymmärrys. Pitikö hän itseään messiana, joka tulisi täyttämään sen Jahven eli Jumalan pelastushistorian? Aloitetaan kreikkalais-roomalaisesta kontekstista.
näille tosiaan luodaan pohjaa vähän silleen, että minkälainen Jeesus oli ja minkälaiset ne opetuslapset oli, minkälainen tausta niillä oli. Jo kreikkalaisessa roomalaisessa kulttuurissa ihan alakoulusta ylöspäin 7-vuotiaista suunnilleen lähdettiin kouluun. Ja koulu oli sitä, että oli varmaan isot luokat ja opettaja edessä lattialla siinä istuttiin. Ja siinä opeteltiin viisaiden menneiden miesten oppeja hokemalla ja ulkoa. Se oli se alakoulusysteemi. Että opettaja oli edessä, joku luki kirjaa tai sitten itse muistista sanoi pätkiä ja oppilaat toisti. Se muistaminen oli siinä se tärkeä, että opit ulkoa. Se, että ennen kuin voitiin ymmärtää joku asia, se piti muistaa. Se oli antiikissa tosi tärkeää. Eka sun piti muistaa se asia täydellisesti, jotta sä saatoit ymmärtää sen. Koska jos sä et muistanut sitä, sitten sä saattaisit ymmärtää sen väärin, kun muistat sen ihan väärin. Että pitikö lyödä vihollista vai pitikö sinne kääntää toinen kohti. Niin eka pitää muistaa ja sitten vasta ymmärtää. Meillä on helppoa nykyään, koska meillä on älykännykät. Kosketusnäytöt on vähän rikki. Ja muistiinpanot pystyy tekemään, mutta 160 merkkiä mahtuu ja kaikki. Niin, kuvankin voi piirtää 4 pikseliä. Niin, helppohan meillä on, mutta siihen aikaan se piti opetella ulkoa. Ja tätä se oli. Ja tästä on oikeastaan hauska tarina alakoulusta, että ihminen on ollut oikeasti aina ihminen. Aina yhtä semmoinen nero tai viisas, ja se tulee oikeastaan tämän ehkä tämmöisen negatiivisen kautta enemmän esille. Että siihenkin aikaan linsattiin koulusta ihan yhtä paljon. Ihminen on aina ihan samanlainen, ei ole koskaan muuttunut. Se on tarinoita, kuinka niinku kerrotaan, että oppilaat hieroa oliiviöljyä silmiinsä, että ne voisi päästä koulusta pois tai ei tarvitse mennä kouluun. Tai syö juustokuminaa, ja sitten tulee, että vähänkin ei tarvitse mennä kouluun. Aina on ollut yhtä nerokkaita kaikki ihmiset. Sillä ihan yhtä ihanaa ja yhtä surullista. Opetuslapsi, jos kreikkalais-roomalaisessa kulttuurissa oli vielä kovempi juttu, normi opettaja-oppilassuhde. Erilaiset filosofiset koulukunnat, oli filosofia, isoja opettajia, heillä oli opetuslapsia. Muisti oli siinäkin tärkeä oppimisen väline. Ja niiden koulujen perustajien opit, ne välitettiin uskollisesti eteenpäin. Opetuslasten tehtävä oli välittää se eteenpäin uskollisesti. Niillä oli, no ei nyt semmoinen kanoninen asema, kun Uudella testamentilla oli uskonnollinen, mutta tärkeä asema niillä mestareiden opeilla oli. Ja huomatkaa, että kun on opetuslapsia, niin se ei lähde tämmöisenä ketjuna, että on vain yksi, vaan on verkosto, on monta opetuslasta. Verkostona lähtee menemään. Se on heti paljon parempi chanssi, että se menee luotettavasti kuin vain yhden kautta. Ja oliko se sanatarkkaa muistamista? Jotkut muistettiin sanatarkasti, mutta totta kai tämä pointti oli se, että sä muistat sen ytimen sitten myös. Sä osaat sanoa sen opettajan sanoman, mitä sehän tarkoitti. Tässä on taas, että itsestään selviä lauseita sanottuna. Opettajan tarkoitus oli saada muistamaan ja oppimaan. Oppijoiden tehtävä oli muistaa ja oppia. Ja varsinkin opetuslapseudessa tämä oli erityisen tärkeää. No oliko juutalainen systeemi sitten yhtään erilainen? No, suunnittelua ei. Juutalaisuudessa tämä oppimisen käsky tai opetuksen käsky on jo Mooseksen laissa, Toorassa, eli Tooran 5 Mooseksen kirjaa. Niin jo siinä viennessä lukee, että pidä aina mielessäsi nämä käskyt Jumalakokkuudessa, siis jotka minä sinulle tänään annan. Teroita niitä alin omaa lastesi mieleen ja puhun niistä, olipa kotona tai matkalla, makuulla tai jalkoilla. Eli se lasten opetus alkaa heti. Niin se oli tosi tärkeää juutalaisilla saada se oma laki, ja nyt en tarkoita vaan siis sitä 10 käskyä, vaan koko se Mooseksen laki. Sitähän ne siellä eli. Ne oli tosiaan liittyy siihen elävän elämän ne käskyt ja lait, niin niitä piti opetella, ja ei pelkästään myös niitä, vaan se historia mikä siellä on. Se historiahan on se mikä on yhtä tärkeä osa kuin ne lait. Se laki ja ne historia teki juutalaisista, keitä he olivat. Ja se kulttuurinen identiteetti oli niin kuin kaikki kaikessa juutalaisille, Israelin kansalle. Varsinkin kun ne oli vieraan vallan alla, ne oli roomalaisten vallan alla. Silloin on erityisen tärkeä, niin kuin vielä tärkeämpää tietää, kuka sinä olet, mistä sinä tulet. Niin tämä olisi ollut vielä niin kuin, jotenkin painotettu paljon enemmän sitä. Siihen Jeesuksenkin aikaa.
Filon ja Josefus. Filon sanoo, että opetus on isän tehtävä, filosofia, fyysistä ja moraalista opetusta. Vanhemmat opettavat lapsilleen yhdestä Jumalasta heti alkuvuosina. Josefus sanoo, että opettelemme lakia heti, kun sielläkin näkyy se, että se opetus oli tärkeää siellä. Ja vastustajat jopa, tämmöinen antisemitisti kuin Seneca, sanoo, että itse vielä, että juutalaiset niin on hyvä uskonnollinen koulutus. Ja semmoinen toinen lähde kuin Juvenal sanoi, että ne tietää Mooseksen lain kokonaan. Juutalaisena oli aika kova maine siellä, että jos meitä kysymään sieltä lajista, niin tuosta se tulee. Kuinka? Ei tietenkään kaikki tavalla tavalla, että juutalaiset on koko lakia tai silleen, että osannut sanatarkasti ulkoa muistaa kaikki Mooseksen 5 kirjaa. Ei tietenkään näin. Mutta se ydin, se oman kansan historia. Juutalainen koulusysteemi alkoi tosiaan ehkä 5-vuotiaasta, meni alkuteiniin, sitten alettiin opettelemaan niin kuin ammattia. Mutta siihen asti oli ihan tämmöinen yleinen koulusysteemi juutalaisilla. Joko isä opetti perheessä tai sitten lähetettiin opettajille. Tämmöisiä yksityisiä kouluja oli. Ne oli joko opettajien luona, yleensä papit opetti, tai sitten synagogissa. Synagogia oli ihan kaikkialla Jeesuksen aikaa. Ja ne oli tosiaan niin kuin lain opetuksen paikka, myös Jumalan palveluksen. Ja tämä on tosi tärkeä tämä tieto, että siis synagogia oli Jeesuksen aikaan, koska Jeesus kuulee väitteen, että synagogia ei olisi ollut ennen vuotta 70, jolloin oli siis temppelin tuho. Juutalaisten kapina ja roomalaiset tuli ja nyt riitti ja temppeli tuhoutti. Että ne olisi vasta sen jälkeen tullut synagogia. Mutta arkeologia on todistanut, mitä oli ennen sitä, ja tekstit myös todistaa. Esim. Filon, joka kuoli 17 jälkeen Kristuksen, eli vuonna 17. niin kertoo synagogarakennuksista. Että niitä oli siellä. Ja siinä, se on siinä mielessä tärkeää, että koska jotkut on sitten siinä sen perusteella, että synagogia ei olisi mukaan ollut silloin Jeesuksen aikaa, niin on ajatellut, että okei, silloin kun kerrotaan evankeliumissa, että Jeesus meni synagogaan ja opetti, niin se olisi semmoinen niin kuin sen oman ajan heijastusta sinne taaksepäin. Ihan niin kuin minä nyt kirjoittaisin jollekin, että ihan niin kuin ne kännykyläsoitit jatkosodassa silloin vanhemmille. Niin. Ei, että todisteet on, että siellä synagogia oli siellä. Ja Jeesus meni sinne opettamaan. Se kertoo taas sitä, että Jeesus oli aika kova se Tooran tuntija. Ei sinne päässyt ketään vaan opettamaan. Ja se piti, jos sä menit sinne lukemaan, niin opettamaan, niin se piti osata ulkoa, mitä sä luit siitä Tooran käännöstä. Ihan sen takia, että sä oot sujuvasti sanot sen sille kansalle, etkä tämmöisiä juttuja laita sinne väliin tai sitten änkytä ja pidä hirveän pitkiä taukoja. Että se tulee sujuvasti, että se kansa kuulisi ja oppisi paremmin. Niin se kertoo jo siitä, että Jeesus, siinä oli aika vahva vanhan testamentin tuntemus. Juutalaisuudessa opetuslapseus, sekin jatkoi tosiaan tätä, että sitä Mooseksen lakia ja koko, en käytä termiä vanhan testamentti, niin koko vanhaa testamenttia totta kai opeteltiin ulkoa ja sitten ymmärtämään sitä ja tulkitsemaan sitä. Ja ne rappit odotti oppilaidensa muistavan ne kaikki. Ja ne, joista oli tuleva opettajia, niin niillä oli vielä suurempi odotus. Ja vaadittiin enemmän. Ja se opetuslapsuus oli täyspäivästä. Että niiden piti seurata niitä rappeja, niitä mestareita niin sanoissa kuin teoissa. Niitä piti oppia niiden sanomaan, mutta niiden piti oppia niiden käyttäytymismalli myös. Se esimerkki. Ne rappit opetti esimerkillään. Ja tätä piti myös seurata. Sitten on tarina ihan tekstissä oikeastaan. Että yksi rappi löyti opetuslapsen sänkysä alta. Ja sitten mitä ihmettä sinä teet siellä? No, mestari, kun sinä käskit seurata jokaisessa niin esimerkissä sinua. Se oli siellä valmiina oppimaan, jos se olisi oppinut siitä sängystä jotain. Niin. Mutta tämä, onko se totta, onko se vaan vitsi? Niin vaikka se olisi vitsi, tämä tarina, niin eihän se voisi olla, eihän se olisi mitään järkeä, jos siinä taustalla ei ole semmoinen käsitys, että opetuslapset oli tosi kovia niin kuin oppimaan ja halusi tosi tarmokkaasti oppia. Semmoisessa kulttuurissa on tuommoinen vitsi oikeastaan mahdollista. No sit katsotaan vielä erikseen, ihan linkitty tähän vahvasti, tämä muistin asema antiikissa. Ekana kreikkalais-roomalaisessa kulttuurissa. Muisti oli tosiaan ihan kaikki kaikessa. Heillä ei ollut niitä Googleja ja älykännyköitä ja kirjoja, vaan piti muistaa. Platon kertoo Hippiaksesta, joka muistelee tyyppi, joka pystyi 50 nimeä luettelemaan, kun hän kuuli ne. Plinius vanhempi kertoo kenraalista, joka muisti kaikkien sotilaiden nimet.
tyyppi, joka muistaa sitten roomalaisten nimet, ehkä sen kaupungin vaan. Senaattorit pystyy yksi luettelemaan. Sitten yksi pystyy luettelemaan kirjaston kirjoja, aikamoisia tekoja. Pythagoralaiset, tämmöinen filosofinen koulukunta, niin ne mestarit ei antanut niiden oppilaiden nousta sängystä ennen kuin ne muistia kertoisi koko niiden edellisen päivän opin. Ulkomuistista. Piti muistaa. Cicero muistaakseni valitti sitä, että voi hitto, kun on vaan 3 tuntia aikaa puhua senaatissa. Ja se piti ulkoa muistaa se puhe. Ei tolleen heittänyt tuosta noin, vaan ne harjoiteltiin, ne piti muistaa ulkoa ne puheet. Quintilianus, sellainen henkilö, sanoi, että emme olisi ikinä saaneet tietää muistin suurta voimaa ja jumalisuutta, ellei sen avulla puhetaito olisi päässyt nykyisin asemaan. Sä et ollut hyvä opettaja, sä et ollut hyvä puhuja, jos sä et muistanut, mitä sä sanot. Jos sä tulet, millekä se piti rakentaa? Kalliolle vai hiekalle? Jommalle kummalle, ja toinen oli tyhmä. Että niin kuin, ei sit olisi mitään tullut, ei Jeesus olisi saanut niin kuin opettajan mainetta ja titteliä, jos se olisi ollut idiootti. Tietenkään, niin kuin maalaisjärkikin se jo sanoi. Seneca, tämmönen herra, kehuu, kuinka nuoruudessa on saattu muistaa järjestyksessä 2000 nimeä, jotka just kuulin. Onko liiottelua vai ei? No, sinänsä sopii hyvin tähän kaikkeen, mitä ollaan katsottu. Voi olla ehkä vähän liiottelua, mutta hän kertoo myös tyypistä, joka pystyy luettelemaan päivän huutokaupan kokonaan. Ja mitä on myyty, paljon on myyty ja kelle on myyty. Ja sitten runoilijasta, tai oikeastaan yksi tyyppi, joka oli semmoisessa runoilassa, siellä joku lukee eessä niin kirjasta runoa, ja se on lopettanut, niin takaa yksi nousi, että hahaa! Varastit minun runoon. Minä muistan, että se on minun runo. Varastit se. Ja mä todistan sen sillä, että mä luettelen sen nyt ulkoa. Ja sitten se luettelee sen ulkoa täydellisesti. Ja toinen on siellä edessä. Ihan kurat housussa, että ei, mutta tämä on minun runo kyllä. Sitten se on niin, että ihan vitsi. Halusin vaan näyttää, miten hyvä muisti mulla on. Sitten se kerta kuoleman jälkeen se heti pystyi luettelemaan tai lausumaan sen runon ulkoa. Ja muisti oli kyllä siis hyve. Se oli yksi tärkeimmistä asioista, oppimisen tärkein väline. Koulussa järjestettiin tosiaan muistamiskilpailujakin. Tämä oli ne muistitekniikat opettajilla, miten laitetaan opetus hyvän muotto ja opetuslapsilla muistikikkoja, miten muistetaan hyvin. Ja juutalaisuudessa tämä ei oikeastaan ollut yhtään sen kummempi. Josefus just sanoi, että mutta jos joku kysyy juutalaiselta laista, hän on valmiimpi kertomaan koko lain kuin oman nimensä. Olemme nimittäin oppineet sen heti, kun olemme pystyneet ymmärtämään asioita. Ja se on kirjoitettuna meidän sieluun. Että siellä se muisti on tosiaan, että kyllä koko laki tulee juutalaiselta heti. Filon myös toteaa, että luonteen hyvyys koostuu ensisijaisesti taidokkuudesta, kestävyydestä ja muistista. Muisti oli ihan yli kaiken. Ja niin kuin sanoin, rappit, niin aina siteeras omia rappejaan, että se ja se on sanonut. Aina piti muistaa, kuka on sanonut, totta kai mitä on sanonut. Ja ne vaati opetuslapsilta aina, että ne oppii sen ja ymmärtää sen heidän sanomansa. Rappeilla oli tosiaan se, että piti opettaa ne jonkun auktoriteetin nimissä, eikä sinänsä itsensä nimissä. Tuo tulikin, että piti sanoja ja tekoja osata. Tätä nyt ei voi painottaa liikaa tosiaan, että se muistiharjoitus alkoi jo lapsena. Opettaja oletti opetuslastensa muistavan. Se oli se opettaja-opetuslapsin suhde oli tosiaan tämä. Sitä ei voi jotenkin tarpeeksi painottaa mun mielestä tässä. Opetuslasten tuli oppia opettajansa sanomaan käyttäytymismalliin. No sitten, kun ruvetaan katsomaan Jeesusta ja opetuslapsia, niin että mitä me voidaan heiltä olettaa tosiaan, kun me tiedetään, että Jeesus oli opettaja ja opetuslapset oli opetuslapsia. Niin oliko se Jeesus silleen, että ihan samaa mitä työ teette, että minä menen tuonne toiseen kyllä ja kerron samaa, että enkä välitä. Opetuslapsikin oli silleen, että taas se puhuu jotain. Miksi me muuten ollaan opetuslapsia, jos me halutaan oppia sen? Se on hyvä pointti, eikö pitäisi olla. Että niin kuin, jos tuo kulttuuri oli tommonen, niin miksi Jeesus olisi ollut ainut Välimeren opettaja, joka ei osannut opettaa, silti sitä sanottiin opettajaksi? Miksi Jeesuksen opetuslapset olisi ollut Välimeren ainoita idiotteja, joilla ei ollut yhtään väliä, että mitä se Jeesus opettaa? Ei se ole mitään järkeä. Se olisi oikein niin. No oliko Jeesuksella kiinnostava opetus? Lähdetään katsomaan sitä.
että olisiko ne ihmiset kiinnostunut siitä, mitä Jeesus sanoi. Jeesus, taustana tälle on tosiaan se, että juutalaiset siihen aikaan ajatteli, että he ovat vielä pakkosiirtolaisuudessa. Mitä se tarkoittaa? Vuonna 587 ennen Kristusta juutalaiset siirrettiin maasta siitä maastaan, tästä maastaan pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan. Ja tämä oli sen takia vanha testamentti kertoo, että koska juutalaista Israelin kansa oli tehnyt niin paljon syntiä, Jumala sanoi, että nyt, kuule, nyt oli viimeinen. Viimeinen tippa. Temppeli tuhottiin, vihollinen tuli tuhosen ja vei juutalaiset pakkosiirtolaiset. Koska se oli niiden syntien tähden. No sitten päästä ne pääsi sieltä pois. Mutta yksikään teksti ei mainihe, että hei, pakkosiirtolaisuus on loppu. Sitä yhä ajateltiin, että ne synnit oli vielä antamatta anteeksi. Jumala ei ole vielä antanut niitä. Me ollaan yhä sitä syntistä kansaa. Totta kai Jumalan kanssa, mutta vielä sitä syntistä. Me ollaan yhä siinä tämmöisessä, voisi sanoa, tämmöisessä hengellisessä pakkosiirtolaisuudessa. Vaikka osa on päässyt silleen maantieteellisesti takaisin pyhän maahan. Tämä oli se, miten juutalaiset ajatteli Jeesuksen aikaa. Se oli se pakkosiirtolaisuus vielä siellä. Synnit, ei, niitä ei ollut annettu anteeksi. Kansan syntejä. No ehkä papisto ajatteli, että kaikki on hyvin, koska ne sai rahaa ihan hirveästi, kun sitä temppelikulttia piti siellä pitää yllä. Ne sai ilkeitä pappeja. Mutta ne ehkä saattoi ajatella, että kaikki ihan jees, mutta kyllä siellä oli se, että vielä oli se pakkosiirtolaisuus päällä. No sitten tulee yksi jantteri sieltä ja sanoo, että hei, aika on täyttänyt. Siinä on jo heti vähän, että hei, aika on täyttänyt. Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Jumalan valtakunta. Jumala. Niin kuin siinä olisi heti kaikille ollut, että ei vitsi, Jumalan valtakunta. Se tarkoittaa suoraan niille sitä, että nyt Jahve, Jumala olisi tulossa takaisin. Tässä on jätkä, joka sanoo, että nyt olisi kohta Jumala tulossa takaisin. Ajaisi varmaan Messian kautta roomalaiset pois ja tulisi itse hallitsemaan taas Israelin kansaa suvereenina Jumalana sinne. Sille ne olisi sen kuullut. Ne olisi ajatellut, että hei, nytkö se on pakkosiirtolaisuus on loppumassa. Sitten ajatellaan Jeesuksen parannuksia ja syntien anteeksiantamista. Jeesus aina kun paransi, siihen liittyy myös syntien anteeksiantaminen. Että syntisi on annettu anteeksi, niin sitä parantaa. Niin siellä on jätkä, joka julistaa, että hei, tässä julistaa niin syntejä anteeksi. Niin siinäkin olisi ajatellut, että vau, että pakkosiirtolaisuus on loppumassa. Tässä olisi tosiaan tämä jätkä, joka opettaa, että nyt Jumalan valtakunta tuossa lähelle. Ja synnytkin annetaan anteeksi. Että voisiko nyt tosiaan olla kyse siitä, että se pakkosiirtolaisuus loppuu. Se oli just sitä, mitä ne halusi kuulla ja mitä ne odotti. Jeesus tuli niin kertomaan ja täyttämään sitä. Ja tuo on tärkeä asia, tämä syntien anteeksi antaminen. Tiettykö kuka sai antaa syntejä anteeksi. Taas saatte aina sitä välillä viitata. Tämä tietenkin alussa muistin sanoa, että voi olla vuorovaikutuksellista. Kuka sai antaa syntejä anteeksi? Miten se juutalaista opettiin? Jumala tai oppi? Kyllä, puoliksi oppi. Jumala. Tai onko tämä oikein, koska sanoit, että siinä on. Jumala sai antaa syntejä anteeksi. Ja missä? Temppelissä. Kun olit sen oikein uhrin suorittanut siitä synnistä, niin sait sitten silleen. Jumala sai antaa, mutta Jeesusta tuli ja antoi itse anteeksi. Ilman, että oli edes osa puolimia jonkin asia. Se tuli sinne ja ei kuule syntissä anteeksi antaa. Siitähän sitä pilkattiin Jumala, tai haukuttiin, että se on Jumalan pilkka. Tässä on jätkä, joka sanoi, että hän ohittaa temppelin sillä toiminnalla ja antaa syntiä anteeksi. Siinä on jo aika messianinen ja jopa jumalainen väite itsestä. No sitten vielä, miten se Jeesus opetti? Ja siitä piti sanoa tosiaan vähän eksikiesiä, että Jumalan valtakunta on siis kukaan tutkija ei kiellä sitä, että se olisi, etteikö se olisi ollut Jeesuksen opetuksessa. Messianisuudesta väitellään, mutta tämä Jumalan valtakunta on sellainen, että se oli ihan varmasti Jeesuksen opetusta. Kaikki tutkijat sanoo sen. No sitten hän opetti kuin se, jolla on valta. No onko tämä... Se on niin kuin evankelistan kirjoittama oikeastaan siinä, tai siis se, siinä tekstissä kerronnassa tulee esille tämä, että hän opetti kuin se, jolla on valta. Mutta tämä oikeastaan, onko se evankelistan keksimä, vai onko se aito sellainen muistelu, että silloin ajateltiin, niin sitä puoltaa tämä, että se on aitoa, että Jeesuksesta ajateltiin näin, on tämä, että Jeesus missään ei siteeraa muita rappeja.
Se ei missään sano, että niin kuin rappi saa ja se on sanoa. Jeesus ei siteraa edes Jumala, että niin kuin Herra sanoo. Vaan Jeesus sanoo, että niin kuin minä sanon. Minä sanon tämän. Se on aika moinen väite. Aina piti siteerata jotakin muuta autoriteettia. Rapit oli aina, että niin kuin rappi saa ja se on sanoa ja niin kuin se. Sitä parempi rappi, mitä enemmän rappeja pystyt kauemmassa luettelemaan suunnilleen. Mutta Jeesus sanoi, että minä olisin. Okei, tässä on tyyppi, joka tulee julistamaan Jumalan valtakuntaa, antamaan syntejä anteeksi. Ja sitten se opettaa vielä tälleen. Niin kuin se, jolla olisi se valta. Siinä jos joskus olisi niin kuin korvat aika hörmää. Ja niin kuin se, että se kuulijoiden halu olisi paljon kovempi kuulla ja oppia. Jeesuksella oli siis tosi hyvä pohja siihen, niin kuin, että ihmiset olisi vastauttavaisia hänen opetukselleen. Ja että hän olisi muistaa se uskollisesti. No opetuslapset, mitä heistä tietää? He jätti elämänsä seuratakseen Jeesusta. Jättivät ammattiinsa ja lähtivät seuraamaan täyspäiväisesti. Kyllä sinne pitää aikamoista uskoa olla jo silloin, että lähdetään tälleen tekemään. Varsinkin, koska Jeesus itse pyysi heitä. Yleensä opetuslapset meni rabiloon ja pyysi, että hei, voinko tulla opetuslapsiksi? Mutta Jeesus pyysi heitä. Ja he olivat sitten valmiita tekemään. Se on aikamoinen motivaatio kyllä pitää olla. Jeesus sanoo, että hän on ainut opettaja ja että opetuslasten pitäisi olla valmiita jopa jakamaan hänen kohtalonsa. Tällaista uskollisuutta vaadittiin vaan Tooran opilta. Jeesus rinnasti se itseensä. Opetuslapset. Oikeastaan tässä on se tärkein pointti. Nyt tässä diassa. Yksi tosi tärkeä asia. Kun mietitään sitä, että milloinka se Jeesus-traditio alkoi muodostumaan. Mikä on se oikea sits in lieben, se elämän tilanne niille, sille, esim. Niille perikopille, niille yhdollisille kertomuksille Jeesuksesta. Milloinka niitä alettiin muodostamaan? No Jeesus lähetti opetuslapsensa julistamaan jo eläessä. Ja omassa nimessä, siis Jeesuksen nimessä. Hän lähetti julistamaan, niin nyt kun me tiedetään, että mikä oli antiikin aikaa ympäröivässä kulttuurissa ja juutalaisuudessa opettajan tehtävä, niin mikä oli opetuslapsen tehtävä? Että opettaja piti saa se oppi hyvin perille. Opetuslapsen tehtävä oli muistaa ja oppia se ja laittaa se uskollisesti eteenpäin. Niin olisiko Jeesus lähettänyt opetuslapsiaan eläessään julistamaan yksin hänen sanomansa, jos ne opetuslapset ei olisi jo siinä vaiheessa oppinut sitä, osannut sitä Jeesuksen sanoa. Ei tietenkään olisi lähettää. Ei se olisi ollut silleen, että osaattehan te nyt, että joo, mitä te, heitetään lonkalta. Ei se ole silleen, että heitetään lonkalta, vaan niin kuin, että osaattehan nyt varmasti, osaatte. Ettekä osaa, minä kerron sen vielä kerran teille. Niin se menee. Kyllä niiden piti osata se jo täydellisesti. Eihän ne olisi voinut lähteä kertomaan Jeesuksesta ja hänen sanomastaan, jos niillä ei olisi silloin ollut jo niitä valmiita paketteja, niin kuin sitä perimätietoa, se mitä Jeesus opetti, niin valmiita semmoisia hänessä niitä perikooppeja, mitä ajatellaan tilanteita, kertomuksia Jeesuksen noin, toiminnasta. Niin jos niitä silloin ei ollut jo valmiissa muodossa, niin hankala niitä olisi ollut lähteä sitä kertomaan. Kyllä ne silloin piti jo alkaa muodostumaan. Tämä on tosi vahva viittaus siihen. Sitten kun vielä mietitään tätä lisää, että pystyykö se alkamaan Jeesuksen aikana jo, että ruvettiin muodostamaan sitä perimätietoa. Totta kai vielä ei pystytty ihan täysin sitä, eihän opetuslapset tässä pystynyt vielä menemään ja julistamaan, niin kuin, että Jeesus kuolee ja ylös nousee. Sitä ristinteologiaa ei vielä tässä vaiheessa ollut, mutta siihen tullaan kohta. Mutta siihen asti, mitä oli Jeesus sanonut Jumalan valtakunnasta ja kaikki, että mitä, että hei täällä on. Tämä tyyppi Jeesus, se tekee mahtavia tekoja, parantaa niitä syntejä anteeksi, ajaa pahoja henkiä, opettaa tästä ja tästä. Ja hän on joku, hän väittää, että hän on joku iso rooli tässä kaikessa. Niin se olisi ollut jo tuohon aikaan kyllä. Jeesus kierteli sen 1-3 vuotta. Ja nyt vähän viitataan siihen rikkinäiseen puhelimeen oikeastaan. Kaikkihan tietää sen leikin. Kuka ei tiedä, mikä on rikkinäinen puhelin. Kaikki tietää. Niin se kierteli tuon verran 1-3 vuotta. Se kertoo satoja kertoja ne juttuunsa sadoissa eri paikoissa. Ei se ollut semmoista, että tuli vaan yhteen paikkaan. No niin, tässä vaan tämä ja
huomenna minä kerron jatkoa tuolla ja ihan kaiken tärkeimmän asian pidän tuolla kolmannessa kylässä. Ja kumpa vaan joku joskus osaisi yhdistää niitä kirjoista jotain. En se niin tietenkään ajatellut. Se kertoo niitä samoja juttuja koko aikaa, niin hyvä opettaja tekee. Ja se aina sitten opetuslapset kysyy, että ymmärsitkö kyllä tämä? Että kyllä ymmärsit. Ettekä ymmärtänyt, minä kerron se uudestaan. Ja sitten uudestaan. Ymmärsitkö kyllä tämä? Kyllä ymmärsit. Ettekä ymmärtänyt, minä kerron se uudestaan. Totta kai se aina varmisti sitten opetuslapsilta. Mitä se hyvä opettaja oli? Ja sitä se hyvä opetuslapsi, jos oli. Ja kun mietitään, että Jeesus tosi ihan vaan harvat, ei kaikki pystynyt tietenkään seuraamaan Jeesusta täyspäiväisesti. Jeesus meni johonkin kylään, siellä oli ihmisiä, kalasteli, viljeli maata. Ei ne pystynyt siellä, niin kuin, että kaikki olisi lähtenyt seuraamaan Jeesusta. Ei sitentäkään niin toiminut. Niin se Jeesuksen poissaolo oli tämmöinen ongelma siihen aikaan. Ei pelkästään silloin, kun Jeesus kuoli ja ylösnousi ja lähti pois. Vaan jo Jeesuksen eläessä. Eli niitä piti muistaa jo siihen aikaan, kun Jeesus oli poissa jostain kylästä. Ehdottomasti. Ja tosiaan, kun Jeesus opetti, niin eihän tullut sille iso joukko. Ja sitten se niin, tulehan tänne ja spis. Laitahan eteenpäin. Ja tottahan huomenna uudestaan. Ei se ole mikään sellainen rikkinen puhelin kuin Jeesuksen kautta, vaan se kertoo se ryhmälle. Rikkinäinen puhelin on silloin, jos halutaan, että se mesiksi muuttuu. Mutta ei Jeesus halunnut sitä. Se halusi menee uskollisesti ja oikein eteenpäin. Ja varsinkin kun mietitään tätä opetuslapsia vielä enemmän, niin ne alkoi, heidän piti osata jo sitä Jeesuksen sanoma sen Jeesuksen elinaikana. Ja sitten totta kai he jatkuvasti puhuu jo vielä Jeesuksen eläessä niin keskenään. Koko ajan muisteli, että mitä se Jeesus teki, mitä se sanoi. Ja tämmöisessä ryhmässä on nimittäin voimaa, kun muistetaan. Niin sanottu tämmöinen kollektiivinen muisti. Eli ryhmässä on semmoinen korjaava tekijä sitten, jos joku sanoo väärin. Kaikkihan tietää Matti Mykäsi. Kyllä. Ja kaikki muistaa sen yhden kuolemattoman lauseen siitä 46. Juurikin näin. Heti jos joku idiootti tulee ja sanoo jotakin väärin, mikä on yleisessä tiedossa, niin sieltä se tulee se korjaus. Kiitos. Se on sun paistus. Sitä päivää vielä autellessa. Niin sieltä se tulee se korjaus. Ja Jeesuksen opetuslapsiakin siinä oli 12, ei se ollut vain yhden henkilön varassa. Ne kun muisteli siinä, ja jos yksi sanoi jotain väärin, niin sitten toista, että ei se noin mennyt. Näin, sitä on totta. Näin se onkin. Se yhteisö jo niin toimii tiettynä semmoisena kontrollina siinä oikeastaan. Että ei sillä voi niin vaan tosta noin keksiä. Ensi tunnilla voin olla sitten käymään vielä tarkemmin läpi tätä, että miten se traditio lähti sitten opetuslapsista eteenpäin. Mutta rikkinen puhelin ei, se ei kyllä toimi. Ja huomattiin, että Jeesus traditio alkaa muodostumaan jo Jeesuksen eläessä. Sitten ihan opetuksen muistettavuutta. Katsotaan vähän se. Jeesuksen on tutkittu silleen, että suunnilleen 80% ainakin, mitä Jeesuksen sanoja on evankeliumissa, niin ne menee aika kivasti semmoiseen runolliseen mittaan, runollisen muotoon. Ja se on paljon helpompi muistaa sillä. Jeesus osasi puhua, hän osasi käyttää retoriikkaa. Tämä näkyy jo evankeliumissa. Äänen painoja, sanomaan kovemmin, joku säikästä ja kuuntelee, että nyt on tärkeämpää. Sitten Jeesus käytti tämmöisen kuin, että kuulkaa. Niin siihen aikaan ihminen heti oli, että okei, tämä oli se verbi, tärkeä verbi, kuulkaa. Okei, nyt pitää kuunnella, mitä sanoa. Nyt tulee niin kuin, hyvä pointti. Ja sitten tämä aamen, eli totisesti, tai Johanneksen, totisesti. Niin nekin taas oli semmoisia viittauksia, vihjeitä, että hei, nyt tulee kova asia, nyt tulee settejä. Ne on paljon niin kuin, alttiimpia kuulemaan, että hei, nytpä korva tarkkaan. Ja tosiaan tämmöiset ytimekkäät opetukset, mitä Jeesuksella oli, niin ne on säilynyt sanan tarkemmin meille. Vertaukset oli helppo muistaa myös. Ne oli yleensä tämmöisiä niukkoja. Niissä on vaan se oleellinen. Sitten ne on tämmöisiä realistisia, että ne koskee sen ajan sitä miljöitä, että oli lampaista ja vaimenista kerrottiin vertauksia. Että se oli helppo muistaa. Ja myös semmoinen yllätyksellisyys oli niissä monesti. Esimerkiksi vaikka Laapias samarialainen. Samarialainen auto. Hyvänen aika. Ei voi olla. Sen muistaa, kun se on semmoinen joku vastakohta. Ihan niin kuin vaikka jatkosodassa olisi joku kertonut, että venäläinen tuli auttaa tuota suomalaista sotilasta, joka oli haavoittu. Kyllä semmoisen muistaisi, koska se on niin vastaan sitä, että hyvänä, miten ei se voi olla noin. Vertauksissa on säilynyt ydin
tai niissä säilyy, kun on tutkittu suullisia kulttuureita, niin tosi hyvin. Ja se liha siinä luitten päällä on niinku enemmän, siinä on niinku variaatiovaraa. Sitä voi vähän muokata ja se voi muokkautua. Se ei ole se pointti aina niissä. Mutta niin Jeesuksen sanat oli siis helppo muistaa, hän oli hyvä opettaja. Ja Jeesuksen teot oli myös helppo muistaa, niistä oli helppo oppia ja niistä oppi koko aikaa, mikä se Jeesus, minkälainen mies se Jeesus oli. Mahtava esimerkki. Yksi on tosiaan, miten Jeesus opetti esimerkillä, oli, että hän pesi niin opetuslasten jalat. Tosi semmoinen konkreettinen teko. Sitten parantamisista, manauksista, ihmiset pystyy näkemään, että hei, minkälainen tyyppi tämä on. Okei, se parantaa, tekee tuommoisia pahat hengetkin lähtee tottuun, että mitäs ihmettä. Siis nämä ihmeet ei ole, siitä voi väitellä, että tekikö se oikeasti ihmeet, että parantiko se oikeasti, vai oliko se vaikka sun kesti jo, vai oliko se vaan valehteliko se parantunut. Joo, ihan oikein, kyllä. Se oli ihan vaan Jeesuksen mieliksi. Siitä ei kukaan väitä, että tässä siitä voin kiistää, että oliko ne oikeita ihmeitä, mutta sitä ei kukaan kiistää, että ihmiset ei olisi ajatellut niitä ihmeeksi. Että ne ihmiset kyllä uskoo, että Jeesus tekee ihmeitä. Siihen päästään niin kuin eksegetiikan kautta. Niin vastustajat kuin Jeesuksen seuraajat uskoo, että hän teki ihmeitä. Sitten totta kai tullaan sen maailmankatsomuskysymykseen, että onko ihmeet mahdollisia. Mutta okei, että niistä parantumisista nähdään Jeesuksen käyttäytymistä, että hei, se meni kaikkien rikkinäisten pariin ja paranti niitä. Ateriayhteys, okei, hän ottaa kaikki syntiset ateriayhteyteen. Rakkaus on tosi tärkeää hänelle. Ja sitten tämmöiset isot symboliset teot, mitä hän teki. Aasilla ratsastus Jerusalemiin. Se oli kova messianinen väite. Sehän toteutti Sakarian profetian messiaksesta. Että hän tulee Aasilla sitten tuonne Jerusalemiin. Niin kuin oikein messias tulee. Niin ne kertoi kaikki ne teot, mitä Jeesus teki. Ne toimii myös esimerkkinä, niitä on helppo muistaa. Se Jeesuksen käyttäytymismalli painautui mieleen kyllä hyvin nopeasti. No sitten lopuksi katsotaan tätä. Uskon Kristus ja historian Jeesus. Että vääristikö se pääsee sen jälkeen ne usko. Nyt sitä, mitä muistoja historiallisesta Jeesuksesta. Mikäs mä oon seuraava kuulossa? Joo. Se homma, no niin kuin huomattiin, että se lähti oikeastaan sitä oletuksesta, että eihän Jeesus voinut olla Messias, koska se ei voi olla. Että kyllähän se järkikin jo sanoo, että se ei voi olla semmoinen. Että se on sitten opetuslapset koki ne ylösnousumuskokemukset, kun Jeesus oli kuollut. Ja sitten ne ajatteli, että ei, se olikin Messias, koska se nousi ylös kuolleista. Että eihän se puhunut, harmi, että ei se puhunut mitään siitä, mutta nyt me tiedetään, koska se nousi kuolleista, että se on Messias. No ainut ongelma tämän hypoteesin kanssa on se, että ylösnousumus ei viitannut mitenkään siihen, että joku olisi Messias. Ei mikään teksti sano oikeastaan, että sieltä nousi sitä, että jos joku nousee ylös kuolleista, niin hän olisi Messias. Juutalaisista, jotka usko ylösnousumukseen, niin hän usko, että kaikki totta kai, niin kuin kristityt, että kaikki nousee lopulta ylös sitten, on se ylösnousumus lopussa. Ollaanko me kaikki Messiaita sitten? No ei. Ei se liittynyt mitenkään siihen. Että jos Jeesus ei olisi sanonut, tämä argumentti minä näin siis muuta, että jos se Jeesus ei olisi sanonut mitään omasta messianisuudestaan, varsinkaan, että hei, että mä oon Messias, mä tuun kuolemaan, mutta sitten mä nousen ylös kuolleesta, ja se todistaa siitä, kuka mä oon. Jos Jeesus ei olisi sanonut näin, niin ei ne opetuslapset olisi mistään keksinyt, että hei, sen täytyy olla kyllä Messias. Vaikka se kuoli roomalaisten käsissä silleen, mitenkä Messias ei saanut kuolla. Ei ne olisi mistään sitä keksinyt. Ajatelkaa vaan esimerkkinä vaikka jotakin semmoista ojassa asustelevaa kulttuurijuonon nauttivaa semmoista jotakin herrasmiestä. Ja se sitten tulee yhtäkkiä johonkin kaupella menee. Jääkiekko kaupella ottaa maila. Ja sitten ottaa maila ja laukaisi sen kiekon toisen päähän. Ja sitten se menee maalin päällä on kolikko ja se ampuu sen pois siitä. Niin jos tämmöinen tyyppi tulisi ja tekisi tuolla, niin päättelisittekö te pelkästään sen takia, että hei, tuo on muuten maailman paras jääkiekon pelaaja. Kuka päättelisi silleen? Käsi ylös, niin ulos sanottiin. Ettehän te tietenkään päättäisi, se on tuuriasta. Mutta entäpä jos se sama jätkä olisi sanonut vaikka pari vuotta, tai aina olisi sanonut, minä olen maailman paras jääkiekon pelaaja, minä olen paras.
joku päivä minä sen teille vielä todistan ja näytän. Minä näytän sen teille. Minä olen maailman paras. Ja sitten se meni joku kerta. Ei. Ja teki sen. Siinä voisi olla vähän erilaiset tulkinnat sille. Tajuttekö tämän ajatusmallin? Ei ne olisi keksinyt siitä ylösnousemista pelkästään, että Jeesus on pakko olla nyt se Messias. Ei ollenkaan. Siinä täytyy olla takana jotain. Jotain, jota Jeesus on sanonut, johon ne pystyisi viittaamaan, että hei, näinhän se sanoi, tätähän se tarkoitti, niinhän se sanoi tätä ja nythän se meni näin. Se on se ainut oikeastaan paras hypoteesi, mikä selittää tämän. Ja sitten kun ruvetaan katsomaan, että onko meillä muuta todisteita tästä, niin no, mitenkä se Jeesus tapetti? Ristillä. Ja mitä siinä ristin yläpuolella luki? Juutalaisten kuningas. Juutalaisten kuningas. Mikä se on? No, se on. Toinen titteli sille Messialle. Se tapettiin tämmöisenä, siis Messias ehdokkaana tapettiin Jeesus. Juutalaisten kuninkaana. Sittenhän se, koska hän oli Messias ehdokas, se oli Roomalle sitten niin kuin vaaraksi. Totta kai. Vielä tämmöinen kapinallisjohtaja, joka ajaa kohta Rooman miekalla pois. Niin jo siitä ristin tittelistä, niin se todistaa tosi vahvasti, että siellä oli se Messias väite Jeesukselta. Tai ainakin semmoisena se tuomittiin. No, miksi Jeesus ei sitten, jos hän kertaa sanoo olevansa Messias, miksi hän ei kierrely heti alusta asti, että hei, minä olen Messias ja kuule jee, sanonut sitä avoimesti. No se ei ole yksi, että miksi siellä olisi tämmöinen Messias-salaisuus ollut. No siinä on se selitys, että Messias ajateltiin, että se Jumala hoidettu se Messias, joka tulisi ja lopettaisi sitten sen, ajaisi sen Rooman pois, niin se olisi tosiaankin soturi. Se olisi tämmöinen soturikuningas, joka tulisi ja toteuttaa sitten sitä Jumalan pelastushistoriaa. Ja Jeesus ei halunnut olla tämmöinen. Hän ei ollut tämmöinen Messias. Siksi hän aina kiersi, että hei, mä oon kyllä Messias, mutta älä sano sitä kenellekään. Mä alkuvaiheessa. Hän sanoi, että älä sano. Koska hän tiesi, että jos ajatelkaa, että hän teki niitä ihmeitä, ihmiset oli siitä, että okei, okay, wow. Sitten hän opetti omalla auktoriteetillaan siitäkin, että okei, okay, wow. Että kuka hetki tämä on? Sitten jos hän olisi vielä sanonut julkisesti, minä olen Messias, niin hän olisi ihmiset ollut, että jes, nyt Jeesus on kuningas, miekat essiä lähettää ajamaan Rooma pois. Johanneksen evankeliumissa on tästä, tässä sanotaan, kun Jeesus ruokki 5000 miestä, niin siellä ne oli tekemässä, että tehdään hänestä kuningas ja Jeesus pakeni, ettekä tee. Hän ei halunnut olla se soturi kuningas. Eli Jeesus tuli muokkaamaan sitä käsitystä, eli pikkuhiljaa ja varoen, että millainen se Messias oikeasti on. Hän sanoo siinä, jos muistetaan se Markuksen alku, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Jeesus jatkaa siitä, että kääntykää ja uskokaa hyvä sanoa. Se kääntykää tarkoittaa sitä, että hei, miekat pois. Ja rauhan ja rakkauden tie on se, mitä on. Ja tämä tulee olemaan ihan erilainen tie, tämä Messian tie, kuten luulitte. Sitä se Jeesus tuli sanomaan. Ja siksi hän ei halunnut alussa tunnustaa ollenkaan sitä. Vaan silleen salamäkkäisesti. Ja sitten hän lopulta kysyi opetuslapsilta, kuka te luulette minä olevan? Ja Pietari tunnustaa sen, että sinä olet Kristus, eli Messias. Ja miksi tämä kohta on aitoa perintietoa? Eikä vaan jäävi seurakunnan keksimään, että joo, opetuslapsetkin tunnusti sen sitten, vaikka oikeasti ei tunnustaneet sen. Niin se on sen takia, kun vähän eteenpäin luetaan tätä Markuksen kohtaa, siinä ekana Pietari tunnustaa sen Messiaksi, sitten sen jälkeen Jeesus rupeaa sanomaan, että hei, mutta tietenkin, että Messian pitää kärsiä kuolla. Ja opetuslapset on ei voi ymmärtää sitä, kun ne ottaa sitä soturikuningasta, että ei Messias kärsi ja kuole. Ei se niin mene. Niin Jeesus sanoi, että ei näin se mene. Ja Pietari tulee, että ei, sinä et saa tehdä niin, minä en anna sitä tapahtua. Ja Jeesus sanoo Pietarille, väisty tieltäni saatana. Niin tämä väisty tieltäni saatana, kukaan ei olisi voinut kirjoittaa sitä evankeliumien aikaan, kun silloin arvostettiin totta kai niitä opetuslapsia. Että arvostettiin, niin ei siinä olisi kukaan voinut kirjoittaa, että hei Pietari, mitä? Mä laitan, että Jeesus on sinua saatanaksi. Mitä? joo, meni jo. Sori. Lähetin jo Tuomaksen. Ei se olisi toiminut. Se, että Jeesus kutsuu Pietaria saatanaksi, se on tämmöinen niin kuin nolouskriteeri on siinä. Se on ihan oikea kriteeri tässä eksegetiikassa, että jos joku on vähän niin kuin noloa, tai tosi vaikea ymmärtää joku kohta, niin se on luultavasti aito. Niin tämä täyttää sen.
Jeesus kutsuu Pietaria saatanaksi. Sitä kalliota, jolle Jeesus rakensi seurakunnassa. Niin se on ihan tämä, ihan menee siihen Jeesukseen asti. Aitoa Jeesusta ja Pietaria. Miksi se sanoo sitä saatanaksi oli sen takia, koska se Pietari yritti estää Jeesuksen menemästä minnekään. No menemästä sinne ristille, niin kuin se just sanoi. Että se Messia pitää kärsiä ja kuolla. Niin se sanoi, että mä en sitä tietäni saatana. Jeesus just näki, että saatana yrittää häntä estää pääsemästä sinne ristille. Koska hänen täytyy mennä sinne ristille. Koska sillä ristillä toteutui se, mitä Messias tulee tekemään. Ja tästä tosiaan me päästään, että hetkinen tosiaan, mitä se Jeesus halusi tehdä? Miksi se sanoi Pietari saatanaksi? Sen takia, koska Pietari yritti estää Jeesuksen kuolemaa. Eli se Jeesuksen kuolema, se että hän sanoo, että hänen pitää kärsiä, kuolla, niin sekin on yhden aika tämän mukaan sitten saadaan niin kuin vankka pohja sille, että se menee Jeesuksen asti myös. Jeesuksella oli selvä aikomus mennä ristille, silloin kun hän viimeisen kerran lähti Jerusalemiin. Mennä ristille, kuolla siellä, syntien puolesta. Tästä hänen ehtoollisen asetussanktisti sanoo, jotka on myös tutkijat hyväksyvät, että se on niin vankkaa, menee ihan Jeesuksen asti. Että hänellä oli selvä tarkoitus mennä sinne kuolla. Mutta opetuslapset, ne vaan ei ymmärtänyt sitä, että Messias muka tekisi näin. He ootti sitä, että se olisi voitokas jotenkin muulle. Tässä on niin kuin maan päällä. Mutta Jeesuksella oli paljon isommat taistelut mielessä, kuin pelkästään Rooman ajaminen pois. Siinä oli vähän yritti palata maailma. Eli se tunnustettiin, siis opetuslapset tunnusti kyllä Jeesuksen jo elinaikanaan Messiaaksi. Sitten ylösnousemuksen jälkeen se vasta lopulta se tuli täydellisen ymmärryksen, että mitä se oli. Se kahtia jako siitä uskon Kristuksesta ja historian Jeesuksesta, se on vaan semmoinen valmis oletus, josta lähettää. Ja sitten sen mukaan voidaan karsia niin kuin evankeliumista asioita pois ja löytää, että hei, tässä on aito Jeesus näissä muutamassa lauseessa. Se on nyt siinä. Mitäs me tästä tietää? Se on vaan semmoinen mielivaltainen oletus. Voitaisiin summata tosiaan, että Jeesus oletti, että hänen sanomansa leviäisi uskollisesti. Se oli siis opettaja oman aikana. Opetuslapset painoivat sanoman mielensä jo Jeesuksen aikana. Se traditio alkoi muodostumaan jo siellä. Se sits im lieben niille Jeesus-traditiolle, se elämä, se, missä se on täytynyt syntyä, niin se alkaa jo siinä Jeesuksen eläessä. Silloin ne piti jo osata. Luotiin ne muodot, miten sitä kerrottiin. Ja se Kristususko syntyi jo Jeesuksen eläessä. Totta kai täysymmärrys vasta sitten ylösnousemuksen jälkeen. Silloin oli, että hei totta, näin se sanoi mennyt, ei me ymmärretty silloin tosiaan. Mutta näin se piti mennä. Sitten se vasta ymmärrettiin täydellisesti. Mutta eihän se tarkoita sitä, että ne olisi siinä samalla hetkellä unohtanut kaiken, mitä ne oli opetuslapsina painanut 1-3 vuoden aikana mieleen. Niin ei se olisi, että kaikki unohtuu saman tien. Ja sitten lähettää, keksitäpä ottaa ihan itse. Ei, vaan se oli semmoinen täydellinen jatkumo siitä eteenpäin. Päätetään tämäkin Jeesuksen sanoihin ja kupaisaan kuvaan. Antakaa tulla. Ihan hyvin. Joo, aikaa en tahtonut, mutta toivottavasti olin ihan ihmeellisissä ajoissa. Kymysyksiä, tarkennuksia. Mä yritin tänään tätä käydä kovasti läpi ja toivon, että en ole unohtanut mitään. Voi olla, että on. Sitä vaan mietin tässä niin kuin sen ajan kulttuuria, että jos meidän nykykulttuuri on tosi paljon niin kuin visuaalinen ja perustuu tosi paljon lukemiselle ja kirjoittamiselle, niin siihen aikaan se on perustunut myös paljon enemmän kuulemiselle. Kyllä. Että Jeesuksella on niinku fläppitaulua, mihin se on kirjoittanut niinku tärkeimmät seikat, vaan just, että se on ollut se puhuminen ja se kuunteleminen. Että se on ollut just silleen aika oleellista se, että se kun kuulee jotain, että myös oikeasti muistaa sen ja ymmärtää sen, koska monet ei osannut kirjoittaa ja näin edespäin. Että se kulttuuri on rakentunut niinku ihan erilaiselle, myös aistillisesti niinku ihan eri pohjalle. Totta. Tosi hyvä pointti. Se on just sitä. Ja se onkin se ongelma tässä, että me monesti heijastetaan sitä, että miten me nyt käyttäydytään, miten me nyt tietää. Niin siihen Jeesuksen aikaan. Ja siitä tulee, se on tosi iso virhe. Että siinä osaltaan vähän mennä sitten ihan koteille. Miten tulkitset niitä evankeliumin kohtia, tai mitä sä ajattelet niistä, kun
Siellä kuitenkin aikamonissa kohtaa sanotaan, että opetusopetukset ei ymmärtänyt Jeesuksen opetusta, että se joutuu vähän vääntää niin rautalangasta. Se on selvä, että se Messias, tai se kärsimysilmoitus, niin siitähän, sehän on ihan selvästi, että ne ei tajunnut sitä ollenkaan. Mutta joistakin Jeesuksen opetuksesta sanotaan, että ne ei ymmärtänyt. Mutta liittyykö se vain kuin vertauksen? Sehän liittyy sen vertauksen, lasten suhteen, että pystyykö avautuksen vertauksen idea niille? Vai miten sä ajattelet niistä, kun kuitenkin antaa senkin todistuksen? No se antaa senkin todistuksen myös, että se kuvattiin aika siis ihan tälleen niin kuin luotettavasti sitäkin, että myös sitä opetuslasten inhimillisyyttä ja sitä, että ei aina voinut, niin kuin, ei aina totta kai heti tajunnut. Mutta sitten totta kai se Jeesus sille kävi sitä läpi uudestaan ja uudestaan. Se kohta, että hän lähetti ne julistamaan, niin mun mielestä on hyvä vastapaino siihen just näihin, että ei se olisi lähettänyt, jos ne olisi osannut jonkun Jumalan valtakunta vertauksen, että minkä sanoin teemmästä Jumalan valtakuntaa, niin sitten sanoi jonkun ihan niin kuin ihan tosi väärä vertauksen, ja se olisi päästänyt niitä menemään. Mutta sekin on totta, että piti vääntää rautalangasta varmasti koko aikaa, sinne ehdottomasti. Ja siitä on oikeastaan hyvä pointti tämä, että monesti on sanottu, että no miksi Jeesuksen opetuslapset olisi tosiaan erilaisia. No ihan sen takia, koska ne ei ollut niin kuin tämmöisiä vaan maalaisia, eikä ne ollut, niillä ei ollut semmoista koko niin kuin heti semmoista niin kuin rabbinista koulutusta allaan. No oikeastaan Jeesuksen opetuslapset oli kalastajia suurimmassa osaksi. Ja kalastajat oli vähän paremmassa asemassa kuin normimaanviljelijä. Eli niillä oli jo paremmat mahdollisuudet sitten niin kuin koulunkäynnissä. Kaikissa jo niin kuin ihan siihen perusoppimiseenkin. Eikä ne niin kuin sen tyhmempiä ollut siellä. Kun Jeesus valehti ne, niin ne ei olisi voinut sanoa sitä opetuslapsen asemaa, niin kuin nimeä tosiaan opetuslapsi, ellei he olisi käyttäytynyt sen mukaan, miten opetuslapset siihen aikaan käyttäytyi. Kysynpä nyt sen äänen, mitä jätin viimeksi kysymättä, mutta sulle sen sanoin sitä Daavidin poika, tuosta evankeliumissa on muutamassa kohtaa, missä henkilö, joka pyytää Jeesukselta apua, niin kutsuu häntä Daavidin pojaksi. Onko Daavidin poika synonyymi juutalaiselle messiasodotukselle vai onko se jotain muuta? Onko se? Jeesushan ei, aika niissä evankeliumin pojassa, hän ei torjunut tai kieltänyt sitä, kun häntä kutsuttiin Daavidin pojaksi, niin hän ei torjunut, hän otti sen huudon ja sen alun pyynnön vastaan. Kyllä, se on ihan totta, että se on. Mun mielestä myös ihan Messialle. Ja monta muuta tämmöistä nimeä tai titteliä on Messialle myös siellä. Että esimerkiksi Jeesus käyttää sitä ihmisen poika ilmaisua, niin hän niin yhdisti sen ihan selvästi sitten Jeesus siihen. Sillä tarkoitti tämmöistä. Messian itsemmärs on jo siinä. Esimerkiksi sitä kautta. Ja ihmisen poika on semmoinen asia, jota niin kukaan tutkija ei kiellä, että se ei olisi vaikuttunut Jeesusta. Se on ominainen Jeesukselle. Hän puhui teistä ihmisen poikana, joka tulee siis Danielista se. Noin semmoinen kuva sieltä, termi. Ja sitten Daavidin poista voi, minkä sanoit jo viimeksi, sanoit tässäkin sanotuksen, että siis se Jeesuksen nimitys, että Jeesus on säilytellään juutalaisten kuningas, niin Daavidhan on juutalaisen kulttuurin arvostetun tai merkittävin kuningas. Niin. Jos kutsutaan Daavidin pojaksi, niin sehän on suoraan. Kutsu kuninkaan pojaksi. On, se on ihan totta. Se on niin sama sukua kuninkaan kanssa. Se on ihan totta. Että se on merkittävä. On, että siinä niin kertoi just siitä, että se joka huutti sen, niin näki Jeesuksessa Messiaan ihan selvästi. Niin. Että hän on nyt se, joka tulee toimimaan. Mitä muuta? Nyt me jäädään ottaa, että meidän korvat rupeaa kasvaa. Näin. Sisäiset korvat. Sitten voitte antaa korvanne Jeesukseen. Joo, no oikeastaan ensi kerralla ensi kerralla sitten ruvetaan kahtomaan vähän sitä, että minkälaisia teoksia ne evankeliumit on. Onko ne vain jotain niin kuin tämmöisiä pelkkiä niin kuin taruja, mitä on kirjoiteltu, vai sitten onko ne ihan niin kuin historiankirjoitusta. Katsotaan vähän sen ajan historiankirjoitusta, yleensä verrataan niitä evankeliumeita niihin, että mitenkä on. Ja sitten ruvetaan kahtomaan, että mitkä oli parhaat lähteet historioitsijoilla. Mitä he käyttivät. Oliko silminnäkijä yhtään tärkeää?
ja ruvetaan kahtomaan myös, että mitä todisteita meillä on siitä, että miten se Jeesus-traditio sitten opetuslapsista eteenpäin levisi. Oliko se tosiaan niin kuin sitten, kun Jeesus nousi ylös kuolleista ja opetuslapsista lähti levittämään Jeesuksen sanomaa, niin lähtikö se siitä sitten ihan niin kuin käsistä, että ihan vapaasti kaikki sai keksiä sitä, vai oliko se jotain kontrollia? Niin tätä lähdetään sitten menemään. Nyt ollaan luotu pohja sille tosiaan. Näille kaikille. Nyt on niin kuin pohja tässä. Ja seuraavalla kerralla lähdetään kahtomaan sitten jatkoon. Kiitoksia erittäin paljon kaikille kuuntelijoille. Kiitos. Seuraava kerta on siis kahden viikon päästä. Nyt tässä on viikko väliä ensi viikon.